Me personal trainerin kanssa alettiin treenaamaan silloin pari kuukautta ennen kuvauksia. Mä vedin ihan saatanan hyvään happea, tai niin hyvää kuin siinä ehti itteni. Ja sitten 7 päivää ennen kuvauksia niin alettiin ottaa ilolientä. Ja sitä naatiskeltiin hyvin taktisesti, niin kuin, että tavallaan vedettiin jurri, mutta aina tietoisesti nukkumaan, että sai kuitenkin niin kuin, tietyllä tavalla siinä ennen kuvauksia vielä unta sinne alle. Mutta että haki sitä raskasta, turvonnutta, vähän punottuvaa, pöhöttynyttä, josta itse asiassa maskeeraajalta tuli iso kiitos, että sä oot jo tehnyt puolet duunista niin ennen kuin kuvaukset on alkanut. Kun kuvaukset siitä lähti, niin sitten mä myös valvoin aika paljon niinä kuvauspäivinä ja vedin nimenomaan hyvin suolasta, raskasta, rasvasta ruokaa, jotka kaikki niinku yhdistelmänä loi nyt sen kaverin, joka siellä kankaalla on. Ja kun mä näin vaan ihan pikkupätkän Laurilta koneelta, niin kyllä mä katsoin niinku eläintä yhtäkkiä sieltä kankaalta.